Hyvää päivää. Katsotaanpas, nyt katsotaan taas tätä kesän ja talven rajapintaa. Se on edennyt nyt jotenkuten hitaasti, mutta varmasti aina täällä menee hyvä rajapinta. Alkaa olla kohta puolet ja puolet. Nyt on tos ehkä lunta vielä enemmän, mutta Täällä on lunta vielä aika paljon, mutta sitten taas jossainhan on kesä sitten jo. Mutta tässä joo, yritetään saada video, olisi niinku 50-50 video. Oliko se 50-60 vai miten se meni? Joo. Jaksetaanko nousta edes? On nyt tullut nyt aika paljon löhöiltyä sohvalla. Ei jaksa oikein edes. Vai onko se korona? Korona on hengitysvaikeuksia. Kuolema tulee, mutta onneksi on piikitetty, niin ei tarvitse pelätä koronaa. Nyt sitten voi pelätä niitä piikkihaittoja. Eikö nyt piti pelätä sotaa. Ukraina sotaa piti pelätä. Mun on niin monta pelkäämisen aihetta, ei enää tiedä mitä pitää pelätä. Ei kaikkea voi pelkäämään. Laittakaa nyt joku, niin korona nyt vähän tauolla, ettei ei nyt pelätä sitä, pelätä sitä sitten myöhemmin taas. Sitten kun sota on päätetty lopettaa, niin sitten pelätään taas koronaa. Mut siinä on aika hieno tommonen läntti. Ukrainan kokoinen talvi siinä. Joo. En mä tonne mene nilkkoja nyrjäyttämään. On niin kömpelöksikin tullut tässä. Vanhete, vai onko sekin korona? Ei, mistä se johtuu? Ei. Kompastuu niin koko ajan johonkin, jos menee vähänkin tommoseen haastavempaan maastoon. Alkaa tallaa senkin videot vähän rajoittuu koko ajan. Koko ajan vaan paskenee niinku. Ei vanhus enää kykene tuottamaan sisältöä niin kuin ennen nuorena gasellina. Nyt tulee tällaista ihan paskaa. Joka päivä käsivaralta kuvattua paskaa. Mutta nythän on tarkoitus elintasosta vähän tinkiä, niinhän se saarikkokin sanoi. Saarikko dietille. Nyt tingitään sitten videolaaduista. Ja HD:llä varmaan. Nyt luovutaan 4K:sta ja sisältö on ihan täyttä sontaa. Ja yritetään nyt totutella siihen paskempaan elintasoon. Kun ennenhän se oli niin huikea. Huikea elintaso. Suomessa on ehkä totuttu vähän liian hyvä. Niin kuin luonnonvaroja tuhlataan, minkä kerran niin kuin siihen, että sä ylipäätään elät vaan ihan tavallista elämää ilman mitään. Luonnonvaroja kuluu. Mutta onko se liian korkea elintaso loppujen niin kuin pidemmän päälle? Ainakin jos kaikki haluaa sen saman elintason, niin sitten voi olla kyllä aika korkea. Joo, mennäänkö vielä vähän matkaa ennen kuin soitetaan ambulanssi. Ai niin, mutta eihän semmoista varmaan nyt, kun on lakko, niin luovutaan siitäkin. Nyt ei saa sitten
satuttaa itseään, ettei tarvitse palveluita. Harmi, kun mä oikein haluin, maanantaina on lääkäriaika, niin en mä sinne halua. Mut on pakotettu sinne, mutta harmi kun mä niin kuin oikein toivoisin, että se lääkäri olisi lakossa, mutta ei se saa, ei se voi olla lakossa. Ei mene lakkoon vitu lääkäri, en mä sinne halua. Ihan turhaa kuormittaa. Ei mulla ole mitään syytä, oikeeta syytä, avaa tätä teatteria. Teatteri. Tuolla on hieno kivi, käydään tässä katsomassa kiveä. Wow. Jotenkin on semmonen, mä kävelen vähän tälleen niinku pelko perseessä. On se niinku semmonen käärme. Ne on yleensä tälleen, kun voi jo näinkin aikasi olla, kun on se mihin lämmittää, niin mä oon oppinut sen, että ne on kallio, niinku kallio, mikä on lämmennyt, niinku ne voi olla aikaisinkin jo vuodesta, niin kun ne tykkää olla lämpimässä. Siinä on aika, eikö se ole ihan hieno? Tai no en mä, niin, no graniitti, ihan eihän se, mutta tossa toi jäkälä, se näyttää niin kuin, että se olisi jotenkin, että siinä olisi jotain ihmeellistä. Siinä oli jotain ihan helvetin ihmeellistä. Tähän ei tuule. Tuolla huipulla tuule. Joo, se oli, kato, huipulla tuulee. Siellä kun kävästiin vähän. Ja siellä oli kyllä liikaa luntakin, mutta nyt ei tässä ei tuule ollenkaan. Nyt alkaa jo menee. Ei me kyllä tonne päästä. Ilman ambulanssia ei kyllä tonne mennä. No kuvataas nyt sitten. No kuvataan koko rahan edestä sitten paskalla netillä. Elintasosta on luovuttu. Pitäis mua hankkia vielä paskempi nettiyhteys. Jos kerran pitää paskastakin vielä luo, niin kuin, eli tääkin pitää uploadata yöllä, niin kuin ei pysty kattoo, jos uploadaa, niin ei pysty oikein niin kuin mitään kattoo tehdä. Sitten vaan uploadaa, ei pysty oikein tehdä netissä mitään, paitsi jotain tekstisivustoja avata, mutta video ei pysty kattoo. Ei jumalata. Mennään. Tervetuloa tai valmistaudu 90-luvulle palaamista. Nyt luovutaan elintasosta oikein urakalla. Anneli Saarikko luopuu elintasostaan.